Kiitos. Eli mä oon tosiaan Johanna Närvi ja kerron nyt tuloksia tästä meillä THL:ssä toteutetusta isähoitaa-tutkimuksesta, jossa tarkasteltiin isien perhevapaiden käytön esteitä ja edellytyksiä. Ja tässä tämänpäiväisessä puheenvuorossa mä keskityn työpaikkojen asenteisiin ja käytäntöihin, jotka on yksi, vaikka eivät toki ainoa, keskeinen tekijä isien perhevapaaratkaisuissa. Nämä tutkimuksen tulokset perustuu kyselyyn ja haastatteluihin. Tämä kysely tehtiin loppuvuodesta 2016 ja siihen vastasi runsaat 900 noin 3-vuotiaan lapsen isää. Ja siinä vastaajissa oli mukana sekä eri perhevapaita käyttäneitä isiä että isiä, jotka ei pitäneet tämän lapsen kanssa mitään perhevapaata. Ja lisäksi haastateltiin 13 isää ja esimiestä miesvaltaisilla aloilla ja selvitettiin, että miten perhevapaalle jääminen työpaikoilla käytännössä onnistuu. No, valtaosa isistä käyttää sitä 3 viikon isyysvapaata, jota pidetään lapsen äidin ollessa äitiys- ja vanhempainvapaalla, useimmiten lapsen syntymän yhteydessä. Ja jo puolet isistä pitää pidempää isyysvapaan osaa vanhempainvapaan jälkeen. Tässä esityksessä mä keskityn nyt siihen, että miksi isät ei pidä näitä pidempiä vapaita. Yhä puolet isistä jättää sen pidemmän isyysvapaan osan käyttämättä, ja vain harva isä pitää vanhempien jaettavissa olevia vanhempainvapaata tai hoitovapaata. Anteeksi, mitä se tarkoittaa lyhyellä? Lyhyellä isyysvapaalla. Mä tarkoitan sitä, että isyysvapaa on nykyään yhteensä 9 viikon mittainen, ja siitä 3 viikkoa voi pitää silloin äidin ollessa äitiys- tai vanhempaan vapaalla. Eli se yhteinen? Joo, kyllä. Yhteisesti? Joo. Samaan aikaan? Joo, ja se 6 viikkoa tai vaikka kaikki viikot Joo. voi pitää sitten vanhempaan vapaan jälkeen. Ah, nyt mä menin. Joo. No, nämä meidän kyselyn tulokset kertoo, että työtilanne tai työkiireet on isille melko yleisiä syitä jättää pidempi isyysvapaa käyttämättä. Sen sijaan isät harvoin kertoo vapaan esteeksi sen, ettei työnantaja pitänyt vapaalle jäämistä suotavana tai että työpaikalla yleisemmin olisi suhtauduttu kielteisesti vapaalle jäämiseen. Isien oma arvio heidän työtilanteesta oli siis tärkeämpi, mutta kaikista yleisimpinä pidemmän isyysvapaan esteinä isät kuitenkin mainitsi sen, että lapsen äiti hoiti lasta kotona ja myös, ettei vapaan pitäminen ollut taloudellisesti mahdollista. Näihin syihin mä en nyt tässä mene sen tarkemmin, mutta niihin voidaan palata sitten lopun keskustelussa, jos haluatte. No, edellä nähtiin, ettei työpaikkojen kielteinen suhtautuminen isien vapaisiin ollut kovin merkittävä este vapaalle jäämiselle. Ja myös ne isät, jotka piti perhevapaita, koki suhtautumisen työpaikalla olleen pääosin myönteistä, etenkin kun oli kyse näistä isille nimetyistä isyysvapaista. Isyysvapaat oli ollut lähes kaikkien isien mielestä helppo ottaa työpaikalla puheeksi, ja kielteisiä kommentteja esimieheltä tai työtovereilta oli saanut hyvin harva isä. Ja myöskään juuri kukaan ei kertonut työtehtävien tai asemansa työpaikalla heikentyneen isyysvapaan pitämisen seurauksena. Kuitenkin näitä pidempiä ja nimenomaan vanhempien jaettavissa olevia vapaita, erityisesti hoitovapaata pitäneet isät, oli kokeneet kielteisempää suhtautumista ja seurauksia ja he koki harvemmin, että vapaa oli ollut helppo ottaa puheeksi. Ja nämä on niitä vapaita, jotka yhä mielletään äidin vapaiksi. Ja siitä kertoo myös isien ja esimiesten haastattelut. Näiden isyysvapaiden, ainakin sen lyhyemmän 3 viikon vapaan, pitäminen oli työpaikkojen isien keskuudessa melko tavallista. Ja sekä isät itse että esimiehet, jotka useimmiten oli itsekin kyllä isiä, kertoi isien heidän itsensä pitäneen tai isien työpaikoilla pitävän kaikki vapaat, mitkä isä saa pitää, mutta ei mitään ylimääräistä. Ja tämä kertoo siitä, että myönteisestä suhtautumisesta huolimatta isien ei odoteta pitävän mitään muuta kuin ne isille nimetyt isyysvapaat. Ja lapsen äidin ajatellaan siis yhä olevan ensisijainen pienen lapsen hoitaja.
Isien perhevapaat on siis useimmiten melko lyhyitä, joidenkin viikkojen tai korkeintaan kuukauden parin mittaisia vapaita. Ja meidän kyselyn tulokset kertoo, että harvan perhevapaalle jäävän isän työpanosta paikataan ottamalla isälle sijainen. Työntekijöistä sijainen otettiin viidennekselle, mutta toimihenkilöistä harvemmalle kuin 1/10. Ja yleisimmin työtehtäviä hoitaa isän perhevapaan aikana muut työtoverit. Lisäksi toimihenkilöille ja erityisesti ylemmille toimihenkilöille ja johtajille on tyypillistä, että heidän töitään ei tee kukaan muu perhevapaan aikana, vaan niiden hoitaminen on työntekijän itsensä vastuulla, joko niin, että työt kasautuu ja odottaa vapaalta palaavaa isää, tai töitä tehdään pois alta ennen vapaan alkua tai jopa vapaan aikana. Ja isien oli mahdollista valita useampi vaihtoehto tähän kysymykseen, eli työt voidaan hoitaa siis myös useammalla tavalla. Esimerkiksi näissä haastatteluissa usein kerrottiin, että osa työtehtävistä jaettiin muille ja osa jäi kokonaan tekemättä ja osan teki sitten isä itse jossakin vaiheessa. Niiden isien, jotka piti tätä 3 viikon isyysvapaata pidempää, isyysvapaata, vanhempainvapaata tai hoitovapaata, töitä hoiti kuitenkin useammin joku muu kuin isä itse. Työntekijöille otettiin useammin sijainen ja työt jäi harvemmin kokonaan tekemättä, jos isä oli poissa pidempään kuin vain lyhyen isyysvapaan. Ja ylempien toimihenkilöiden töitä jaettiin useammin kollegoille ja ne kasautui harvemmin tämmöisessä tilanteessa. Eli pidempi poissaolo työstä pakottaa kuitenkin ainakin jossain määrin järjestelevään työtehtäviä työpaikalla, eikä niitä voi semmoisessa tilanteessa jättää vaan työntekijän itsensä vastuulla. No moni isä pitääkin pitkää poissaoloa työstä itselleen hankalana, erityisesti ne, jotka piti tätä korkeintaan 3 viikon isyysvapaata. Heistä yli puolet arvioi pitkän poissaolon työstä itselleen hankalaksi. Kuitenkin kolmannes niistäkin isistä, jotka oli olleet tätä pidemmällä vapaalla, piti hankalana olla omasta työstä pitkään pois. Nämä isät ehkä ajatteli vielä pidempää poissaoloa, tai sitten he ajatteli omia kokemuksiaan vapaan pitämisestä ja esimerkiksi töiden kasaantumisesta, ja oli kokeneet sen hankalaksi. Ylemmässä toimihenkilöasemassa olevat arvioi pitkän poissaolon työstä useimmin hankalaksi, ja nämähän oli juuri niitä isiä, joilla ne työt usein jäi heidän itsensä tehtäväksi vapaasta huolimatta. Ja kokemus pitkän poissaolon hankaluudesta liittyykin nimenomaan töiden järjestelyyn, tai pikemminkin siihen, että niitä ei järjestellä. Jos isälle otettiin sijainen tai isän työtehtävät ei kasautuneet isän pidemmän perhevapaan aikana, niin isä ajatteli harvemmin pitkän poissaolon työstä olevan hankalaa. Eli kun perhevapaalle lähtevän työtehtäviä järjestellään, isät pitää pidempää poissaoloa mahdollisen. Tai vaihtoehtoisesti niin päin, että kun isät ajattelee pidemmänkin poissaolon olevan mahdollista ja todella pitää pidempää perhevapaata, niin heidän töitään järjestellään. Eli isien perhevapaakäytännöistä ja työpaikkojen käytännöistä muodostuu eräänlainen kierre. Kun isien vapaat on usein melko lyhyitä, niin töiden järjestelylle ei nähdä tarvetta, ja silloin isät myös ajattelee, että pidemmälle vapaalle jääminen olisi hankalaa. No tässä töiden luonteen ja organisoinnin lisäksi on kyse kuitenkin myös asenteista, sillä äitien on mahdollista jäädä työstä pois yleisesti vähintään vuodeksi. Ja selvästi harvempi isä pitikin pitkää poissaoloa työstä hankalana lapsen äidille, kuten tuosta kuviosta näette. No näistä seuraavista rakennusalalla asiantuntijatehtävissä työskentelevän isän sitaateista käy ilmi erilaisia syitä sille, että miksi työstä pois jääminen on isien mielestä niin hankalaa. Tämän isän tapaus oli ehkä ääriesimerkki tämmöisestä ylempien toimihenkilöiden projektimaisesta ja hyvin itseohjautuvasta työstä, jossa työntekijä itse on pitkälti vastuussa työnsä aikatauluista ja sisällöistä. Tämä isä oli järjestellyt itse itselleen ulkopuolisen konsultin hoitamaan omia töitään 6 viikon vapaan ajaksi. Ja tässä hän kertoo, että toimi niin, koska huomasi, ettei työnantajalla näyttänyt olevan aikomusta organisoida töitä uudelleen. No, asiantuntijatyö on kuitenkin usein sellaista, että avainhenkilöinä työskenteleville on vaikeaa tai
mahdotonta löytää tai perehdyttää sijaisia, kuten monet näistä haastatelluista kuvasivat. Lisäksi tämän tyyppistä työtä tehdään usein erilaisten yhteistyökumppanien ja asiakkaiden kanssa. Esimerkiksi rakennusalalle on tyypillistä tämmöiset hyvin pitkät alihankintaketjut. Ja esimerkiksi yhdellä työmaalla näissä ketjuissa työskentelee lukuisia eri yrityksiä, joiden kanssa tehdään yhteistyötä. Ja tämä isä kuvasi, että perhevapaasta ei neuvotellakaan vain esimiehen tai työnantajan kanssa, vaan ehkä nimenomaan ensisijaisesti näiden yhteistyökumppanien kanssa, jotta työt sujuu isän vapaasta huolimatta. No, nämä mun haastattelemat esimiehet itse kyllä kertoi pohtivansa myös tämmöisissä asiantuntijatehtävissä työskentelevien perhevapaalle jäävien isien ja alaistensa töiden järjestelyä. Mutta kyse onkin ehkä siitä, että se vastuu siitä töiden järjestelystä hämärtyy, jos tämä työntekijöiden työ on hyvin itsenäistä työtä. No, palataan vielä lopuksi siihen, että miksi nämä samat syyt ei sitten ole esteitä äitien pidemmille perhevapaille. Uskallan väittää, että pitkän poissaolon vaikeus ei ole mikään isien työpaikkojen erityispiirre, vaan se on pikemminkin semmoinen sosiaalisesti rakentunut tai yhteisesti neuvoteltu järjestys, joka on siten myöskin neuvoteltavissa uudelleen ja toisella tapaa kuin nyt. Ja tässä työpaikkojen käytännöt ja asenteet on avainasemassa. Esimerkiksi esimiehen ymmärrys siitä, että myös pidemmät vapaat kuuluu isille. Esimies voi esimerkiksi ottaa puheeksi vapaalle jäämisen ja töiden järjestelyt ilman ennakko-oletuksia siitä, että minkälaisia vapaita isä mahdollisesti aikoo käyttää. Ja toinen tärkeä käytäntö on töiden järjestely perhevapaan aikana ja ymmärrys siitä, että se on yhtä mahdollista ja tärkeää isille kuin äideille. No, isillä oli kuitenkin erilaisia käsityksiä siitä näillä isillä, joita haastattelin, että mikä on se liian pitkä poissaolo ja liian pitkä vapaa. Varsin yleisesti näyttää siltä, että raja menee siinä korkeintaan 9 viikon isyysvapaassa. Perhevapaajärjestelmällä voidaankin vaikuttaa siihen, mitä pidetään isille kuuluvana ja mitä ylimääräisenä ja liian pitkänä vapaana. Esimerkiksi nykyistä pidempi isyysvapaa toimisi viestinä sekä isille että työpaikoille ja työnantajille siitä, että isäkin voi olla pitkään työstä pois lapsenhoidon vuoksi. Ja kun tämä isien pidempienkin vapaiden käyttö näiden kiintiöiden myötä yleistyy ja pidemmän kiintiön myötä yleistyisi edelleen, niin myös työpaikoilla työtehtävien järjestelystä tulee tavallisempaa myös isien vapaiden kohdalla. Kiitos. Kiitoksia, Johanna, tutkimuksen tuloksien esittelystä. Haluatteko kysyä, tarkentaa, kommentoida jotakin tähän kyselytutkimukseen liittyvää asiaa? Ja ole hyvä. Kiitos, Liisa Siikaho STM:stä. Tässä oli aika paljon näistä niin kuin työpaikkojen asenteista, mutta miten ne perheen sisäiset asenteet, vähän viittasit siellä niin kuin alkupuolella esitystä siihen, että onko ne enemmän äitien vai isien asenteet, jotka estää isiä jäämästä pois töistä? Sen hoito kuuluu ensisijaisesti äidille tai ajattelee, että isä on ensisijaisesti vastuussa perheen elättämisestä, mutta kuitenkin ne isät, jotka ajattelee tai kokee tämän elatusvastuun tärkeäksi, niin ne harvemmin pitää näitä pidempiä vapaita. Eli sitten tällaisella ajatusmallilla on vaikutusta tai se näkyy näissä perheiden ratkaisuissa. Sitten hyvin harva isä kuitenkaan suoraan sanoo esimerkiksi, että puoliso ei halunnut, että isä jäi kotiin. Tämmöinen varsinainen äidin portinvartijuus, josta usein puhutaan, niin on harvinaista. Et pikemminkin siinä on kyse nimenomaan siitä, että mitä pidetään tavallisena
minkälaisia ratkaisuja pidetään äidille tavallisena ja isille tavallisena, ja kun äidit usein on kotona vähintään sen äitiys- ja vanhempainvapaan, niin siinä vaiheessa perheessä on totuttu tämän tyyppiseen ratkaisuun ja sitä on vaikeampi siinä kohtaa sitten muuttaa. Joo, Tanja Lehtoranta, Ammattiliitto Proosta. Tämä työpaikkojen käytäntöjen tärkeys mun mielestä näkyy ainakin meidän liitossa sillä tavalla, kun meillä on eri sektoreita, muun muassa finanssisektoria, teollisuussektoria, sitten meillä on palvelu- ja ICT- ja viestintäsektori, että finanssisektorilla, mikä on naisvaltainen ala, niin siellä miehet, sillä alalla työskentelevät miehet pitää pidempiä perhevapaita kuin sitten esimerkiksi teollisuussektorilla työskentelevät, miesvaltaisella alalla työskentelevät miehet, että sillä on selkeästi, että minkälaisiin käytäntöihin siellä on totuttu ja onko mahdollisuuksia ja onko totuttu siihen, että jäädään ylipäänsä pois siitä työstä. Ja mielestäni on myös sitten kiinnostavaa, mikä tässä oli niin kuin se, että miten ajatellaan ja omistetaan sitä niin kuin työtä ja niitä työtehtäviä, että miksi naisen on mahdollista jäädä pois työstä, mutta miehen ei ole, että jotenkin liikaa ajatellaan, jotenkin pitäisi niin kuin pystyä ehkä enemmän ajattelemaan, että ne ei ole omia töitä, vaan ne on työpaikan töitä, ja onko se sitten niin kuin, jos sulla itse haluaa käyttää sen perhevapaan, haluaa käyttää sen isyysvapaan, sen ajan oman perheen kanssa, niin onko se sitten, hänellä on siihen oikeus, että se ei ole silloin hänen vastuullaan se, että miten ne työt sinä aikana järjestyy. Sen järjestää sitten työnantaja. Ja sitten kun se vapaa on päättynyt, niin hän palaa sinne. Että enemmän tätä myös oikeutta käyttää näitä vapaita. Hyvä. Täällä vielä yksi kommentti. Joo, kiitos. Toi oli hyvä pointti tuosta niinku sektoreista, koska mä oon aina ollut niinku IT-alalla, siis jo parikymmentä vuotta. Ja siellä on ollut siis niinku hyvin edistykselliset käytännöt jo niinku ihan alusta saakka. Et siellä on niinku, miehet nostanut kotihoidon tukea, mikä on siis varmaan ihan super, super harvinaista. Et jotenkin, ja se, siis sehän on miesvaltaista. Et toi on niinku hirveän kiinnostava, että mitä nämä sektorit vois niinku tarjota vertaistukea toisilleen ja olla niinku esimerkkinä. Et mitä esimerkiksi niinku IT-alan miehet vois kertoa näille rakennusalan miehille. Et samaahan, kyllähän nekin rakentaa ihan samalla tavalla siellä IT-alalla niitä palveluita ja tällaisia. Että jotenkin kiinnostaisi tämmönen niinku, tämmönen horisontaalinen yhteistyö niinku työelämässä. Vertaistukea paitsi isien välillä, niin myös työyhteisöjen, organisaatioiden välillä. Mä luulen, että me nyt jatketaan ohjelmassa. Voisin sen verran vielä Johanna sanoa, joo, että tästä tutkimuksesta on siis tulossa tutkimusraportti, joka ilmestyy ensi viikolla tai viimeistään sitä seuraavalla, että sen linkin raporttiin voi sitten lähettää osallistujille myöhemmin. Kyllä, saatte lukea tarkemmin tuloksista sitten hyvin pian tästä raportista. Ja Ilmo, jos säästät kommenttiasi hetken aikaa, ja mä kutsun Työterveyslaitoksen ihmiset seuraavaksi kertomaan juurikin näistä työorganisaatioiden ja esimiestyön kehittämisen asioista, koska organisaatiot voivat oppia ja voivat kehittyä perheystävällisemmäksi, ja Työterveyslaitos on tässä isähoitaja-hankkeessa ollut tekemässä juuri tätä työtä, että mitenkä siellä ymmärretään paremmin, että myös isät hoitaa.